Moro, moro. Tosiaan tämmöisellä teemalla lähdetään sivuston sisäisen haun kehittäminen suomen kielen ehdoilla. Mun piti täyttää tämmöinen release lomaakin, missä kysyttiin puheenvuoro nimeä. Mä en muistanut, mikä se on liian pitkä nimi. Uh, let's have a small summary in English. This is all about Finnish websites, so. Uh, and, and the way the internal site search works in Finnish and the problems related to that. Finnish is a fiendishly finnish, difficult language in many many ways uh, to get all the possible matches out of internal site search. You can use stemming, which helps recall but hurts precision. It's all pretty complicated, so either use someone who knows Finnish, Or use something that is based on elastic search, because that does finish fairly well. Mutta joo, ongelmahan lähtee suomen kielen ihan niistä taivutusmuodoista. Jos on käytössä osittais-täsmäyttävä haku, eli sellainen, missä riittää, että sanaan alku täsmää, niin silloin hakemalla kissa löytyy kyllä kissa, kissan ja kissaa, mutta ei kissojen kissoille, kissoilta ja niin päin pois. Tässä kohtaa, jos on tämmöinen live-haku, joka näyttää tuloksia saman tien, kun käyttäjä näpyttelee ja käyttäjä näpyttelee hitaasti, niin silloin siitä on yllättävä hyöty, koska sitten kun se kirjoittaa, että K, I, S, S, niin sitten alkaakin tulla jo tuloksia, joka, jotka, jotka täsmää noihin kaikkiin. Harva muuten osaa hakea suomenkieliseltä sivustolta, että hainpa K, I, S, S, kun etsin kissoja. Eikä sellaista pidä tietysti käyttäjältä odottaakaan. No, tähän on kaksi perinteistä ratkaisua, jotka ovat stemmaus ja lemmaus, tämmöiset serkukset. Stemmaus eli karsinta on tämmöistä täysin algoritmista sananpalauttamista sanavartaloon, eli kaikista kissajutuista tulee kis yhdellä S. Tämä on aika altista kaikenlaisille virheille ja sinänsä vähän tyhmää, että esimerkiksi kun tiedetään, että STA on, on niin selvästi nasta on sana na taivutettuna. No ei ole, mutta Stemmeri ei sitä tiedä. Lemmaus on pykälää fiksumpaa, se on perusmuotoistamista. Eli palautetaan ihan siihen oikeaan perusmuotoon eikä mikään keinotekoiseen vartaloon. Tässä tarvitaan sanakirjaa ja vähän parempia sääntöjä. Ja sen takia tätä on hieman hankalampi tehdä. No, WordPressin hakuratkaisut ylipäänsä voidaan jakaa kolmeen osaan. On se, että käytetään WordPressin omaa hakua. Siinä on hyvin vähän säätövaraa, se kohdistuu lähinnä artikkelien, otsikoihin ja sisältöön. Ja varsinkin mitä isompi sivusto on, niin, niin sitä hitaammaksi se käy, kunnes lopulta siitä tulee aivan mahdottoman hidas. Sitten on pluginina asennettavat hakusysteemit. Relevanssia SearchVP on, on kaksi, kaksi isointa näistä, Muit, muitakin on näillä pystyy hakemaan yleensä ottaen aivan kaikesta sisällöstä ja näissä on todella paljon säätövaraa sen suhteen, että mitä sinne hakuindeksiin menee ja mitä sieltä tulee ulos. Ja nämä on yleensä useimpiin käyttötarkoituksiin aivan riittävän nopeita ja yleensä ottaen paljon parempia kuin WordPressin oma haku. Sitten on ulkoiset hakupalvelut, Elasticsearch, pohjaiset jutut, Jetpack, tuossa käytävällä markkinoidaan FindKittiä, joka on uusi ja varsin pätevän oloinen työkalu. Valu Search, Tämän tyyppisiä. Ja nämä on kaikista nopeimmat, kepeimmät ratkaisut, koska kaikki, kaikki työ tehdään dedikoidulla palvelimella jossakin muualla. Mutta se sitten maksaa. Nämä voi olla, olla isommilla sivustoilla 100 euroa, kuussa tai enemmän. Saattaa olla, että nämä rajoittuu näkyvään sisältöön, jos on semmoinen, että se, joku crawleri käy lukemassa, lukemassa sieltä sivulta, mitä siellä on. Ja sitten näissä on vähän vaihtelevasti, vaihtelevasti säätövaraa, että mitä näillä pystyy kustomoimaan. Mutta tämä on semmoinen niin helppo ja tehokas ja kallis ratkaisu. Noi pluginihommat on, on, halvempi, monipuolisempi, mutta vähän vaatii vaivan näköä. No, mitä näillä sitten pystyy tekemään suomen kielen suhteen? Relevanssin maksulliseen versioon on olemassa suomenkielinen stemmeri. Se on tämmöinen hyvin yksinkertainen porter, porter Stemmeri, alan, alan standardi, ei, ei mikään kauhean fiksu, mutta auttaa, auttaa asiassa kyllä aivan tarpeeksi hyvin. Search-VP on olemassa Johannes Siipolan tekemä lisäosa, joka käyttää voikkospellia voikko ja pystyy sillä tekemään lemmauksen. Se on vähän pätevämpi, mutta se on myös jonkun verran vaikeampi asentaa. Sitten Elasticsearchissa ja Findkitissä on, on ihan pätevä stemmaus kautta lemmaus suomeksi ja WordPressin perushaussa ei ole yhtäkäs mitään. Äh, mulla on tämmöisenä käytännön esimerkkinä mun oma sivusto kirjevinkit.fi, jossa on tämmöinen yli 10 000 kirja-arvostelun tietokanta. Siellä on hyvin paljon kaiken näköistä erilaista sisältöä, joka tekee hausta melko sekaavan, joten tätä on sitten kustomoitu aika, aika raskaalla kädellä. Tässä on relevanssi, relevanssi taustalla, niin siellä pystytään tekemään kaiken näköistä. Ja täällä on tehty tämän tyyppinen optimointiratkaisu tähän, että kun on tuota kaikkea muuta sisältöä kuin noita kirja-arvosteluja, niin ne on tuossa tiivistetyt tuossa alussa. Sieltä löytyy kirjailijat, kirjoissa esiintyvät henkilöt, tapahtumapaikat, sarjat, haastattelut, ja sitten vasta alkaa noin itse. Että tämän tyyppistä kustomointia esimerkiksi on, on mahdollista tehdä, kun on tuommoinen relevanssin tai search VPn tyyppinen pluginihaku. Plug ja tässä, tässä, näkyy just täällä on, on, on kaiken näköistä osittaistäsmäytystä ja, ja stemmausta on käytössä. Sinne on tehty sitten vähän rajattu tätä osittaistäsmäytystä, kuitenkin relevanssissa normaalisti tulee sanan alusta tai sanan lopusta. Täällä on rajattu vain sanan alkuun, koska se vähän, vähän siivoo, siivoo tuloksia. Taksonomia-termejä on indeksoitu mukaan, mutta sieltä on jätetty kuvaukset pois, koska se oli hämmentävää. Stemmeriin piti tehdä vähän poikkeuksia joissain kohdissa, missä se oli liian innokas. Esimerkiksi tässä nyt on tämä, Anna. tämä stemmattiin muoto on Anna, jolla löytyy aivan liikaa kaikkea, niin, niin tämän tyyppisiä rajauksia on, on jouduttu tekemään, jotta, jotta ei tule ihan, ihan käsittämättömiä tuloksia kaiken näköistä tämmöistä lisäsäätöä ja viritystä. Musta toi oli aika hauska, hauska juttu tuo kävijätilastojen linkittäminen tähän, tähän hakutuloksiin, eli suosituimmat jutut pysyy suosituimpina sillä, että ne nostetaan myös hakutuloksissa kärkeen. Se toimii tämän tyyppisellä sivustolla, missä, missä on hirveästi aineistoa ja paljon, paljon semmoisia pitkähännä hakuja, niin se toimii yllättävän hyvin. Semmoisia perusperiaatteita tässä haun kehittämisessä, niin, niin ensimmäinen kysymys on tietysti se, että onko se nyt ylipäänsä tärkeää, koska aina se ei ole. Ja silloin jos se ei ole, niin siihen ei kannata hirveästi aikaa ja energiaa hukata, puhumattakaan rahasta. Aika monilla sivustoilla se haku ei, ei ole kovin tärkeä. Mutta sitten kun se on, niin sitten täytyy vähän miettiä, että mitä sillä tehdään ja mitä sinne halutaan mukaan. Että mitä sisältöä sieltä sivulta, sivulta on, on siinä haussa oltava. Voi olla, että, että sinne täytyy vähän tehdä jotain kustomointia, että saadaan kaikki haluttu aines mukaan ja sitten toisaalta se, mitä ei haluta, niin saadaan pois. Ja sitten pitää miettiä, että mikä siinä hakemisessa on tärkeää. Yleensä hakeminen on aina, aina tasapainottelu sen suhteen, että tuotetaanko paljon tuloksia vai tuotetaanko tarkkoja tuloksia. Ei ole mahdollista saada paljon tuloksia tarkasti, siitä ei, ei tule mitään. Niin täytyy vähän pohtia, että mikä, mikä se on se tavoite ja säätää sitten sen mukaan. Yleisesti ottaen, jos on suomenkielinen sivusto, niin, niin sen haun täytyy olla osittaistaismäyttävä. Kokonaistaismäyttävä haku ei, ei suomeksi vaan toimi. Se on, se on yleensä ihan hyvä keino saada tarkempia tuloksia, jos va, vaikka englanninkielinen sivusto, mutta suomeksi ihan jo yhdyssanojen takia, niin, niin osittaistaismäytys on, on pakko. Ja sitten joku, joku perusmuotoistaminen tai stemmaaminen on käytännössä suomenkielisellä sivustolla oltava, muuten, muuten haku ei ole riittävän kattavaa testaaminen on hirveän tärkeää. Pitäisi olla sellainen työkalu, joka tuottaa tilastoja, niin sitten voi vähän tutkailla niitä tilastoja ja katsoa, että mitä ne käyttäjät sieltä hakee. Ja hirveän hyödyllinen olisi se, että jos näkisi, että mitä käyttäjät hakee semmoista, mikä ei tuota yhtään osumia. Sitten voi katsoa, että onko tässä joku juttu, jota, jota pitäisi pitäis parantaa, vai, vai olisiko siellä kenties jotain sisältöä, mitä sivulta puuttuu? Jos käyttäjät hakee jotain juttua, jota ei vaan ole, niin ehkä siitä kannattaa kirjoittaa artikkeli. Sitten kannattaa vähän tutkailla just niitä yleisimpiä hakuja, että katsoo miltä ne näyttää. Onko niissä järkevät tulokset? Jos joku yleinen haku tuottaa ihan kummallisia tuloksia, niin sitten se on vähän sen merkki, että tässä kohtaa kannattaa vähän optimoida. Mutta kuten aina optimoinnissa, kun kaikkea, kaikkea ei pysty, niin kannattaa nimenomaan keskittyä niihin kaikista tavallisimpiin hakuihin, että niistä pitää tulla järkeviä tuloksia, mutta jos on joku juttu, jota joku hakee kerran kuussa, niin siihen ei hirveästi kannata aikaansa käyttää. Koska AI, niin puhutaan nyt vielä päätteeksi hetki tekoälystä, AI-hermoverkot on tulossa myös hakusysteemeihin hyvin vahvasti, nyt kun kävin katsomaan esimerkiksi Algolia, joka on isoimpia kaupallisia hakutuotteita, niin, niin heillä etusivulla kaikki on hermoverkkoa ja Neural Search ja AI Search ja ties mitä. Et kyllähän se on sieltä tulossa. Ja tavoitteena olisi tietysti sellainen hakutyökalu, joka ymmärtäisi, ymmärtäisi luonnollista kieltä, että sieltä voisi kysellä niin chat-gptltä, mutta sitten se vaan näyttää sivusto omasta sisäisestä datasta. Ja yksi, yksi keskeinen juttu on videoiden ja kuvien sisällön tulkitseminen, että et pystyttäisiin hakemaan kuvista, kuvista sisällön perusteella, videoista sisällön perusteella, muutenkin kuvaa, tekstitystä ja tämmöistä. Näihin on kaiken näköistä ratkaisua, mutta ne on toistaiseksi vielä aika kalliita. Tuossa pari vuotta sitten yksi asiakas kyseli tällaisten perään, mä vähän pengoin. Silloin olisi ollut oikein hieno tämmöinen tekoälyratkaisu sivuston sisäiseen hakuun, mutta se makso luokkaa dollareita per haku, niin siinä saa olla melko hyödyllistä ja taloudellisesti kannattavaa se hakeminen, että sellaisia on varaa maksaa. Mutta että tietysti tässä kohtaa, kohtaa huolestuttaa oman bisneksen puolesta, mutta, mutta ehkä, ehkä tämä ei nyt ei vielä, ole, vielä ole ihan muutaman vuoden sisällä, sisällä siinä hintaluokassa, että, että joku harrastesivusto tai pienen bisneksen pyörittäjä tällaisesta maksaisi. Ehkä isompi ongelma, ongelma, mistä kannattaa olla huolissaan, on se, että jos nämä tekoälyjutut jutut ohittaa, ohittaa sivustot sillä tavalla, sillä tavalla, että käyttäjät ei päädy sinne sivu, sivuille ollenkaan, koska tekoäly kertoo, kertoo kaikki ne oleelliset sisällöt. Se on pikkasen tämmöisten kirja ja peliarvostelusivuston pyörittäjänä huolestuttaa semmoinen kehitys. Mutta tässäpä tämä toivottavasti nyt tältä pohjalta pystytte kehittämään sivustojen hakuja eteenpäin. Ja jos on mitään hakemiseen liittyviä kysymyksiä, niin multa voi kysellä. Relevanssi.com löytyy yhteystiedot ja suomenkielisestä wordpress läkistä löytyy. Kiitoksia.